Ilmasto muuttuu, Australia liekehtii, Amazonia raivataan rehuksi. Luonnon ystävälle viime vuodet ovat olleet karuja. Ihmisen aiheuttamien muutosten mukana häviää sukupuuttoon lajeja, joiden emme edes tienneet olevan olemassa. Lajien sukupuuttovauhti, lajikato, on niin suurta, että puhutaan jopa kuudennesta sukupuuttoaallosta. Luonnon monimuotoisuus on maapallolla jakautunut erittäin epätasaisesti. Viime aikoina uhat ovat olleet erityisen suuria maailman monimuotoisuuden kuumapisteissä, kuten Australiassa ja Amazoniassa. Afrikassa uhat ovat osin samoja, osin eri. Monin paikoin Afrikan väestö kasvaa yhä huikeasti ja maanosan taloudellisista mahdollisuuksista saa lukea lehdistä säännöllisesti. Luonnolle jaetaan kurjuutta. Tämä on se maailma, mitä Tapani Hopkinsin väitöskirja tutkailee. Hopkinsin väitöskirja On the Parasitoid Wasps of the African Tropical Forest and How Their Species Richness Compares to Amazonia yhdistää taksonomiaa ja ekologiaa, mutta Afrikan ja Amazonian loispistiäisten vertailu tuo siihen myös eliömaantieteellisen otteen. Eliömaantiede kytkeytyy perustavanlaatuisesti luonnon monimuotoisuuden syntyyn ja vuosimiljoonien aikana tapahtuneisiin luonnonmaantieteellisiin ja evolutiivisiin prosesseihin. Kotisivuillaan Tapani Hopkins kirjoittaa vapaasti käännettynä: pitkäaikainen mielenkiintoni ei kohdistu pelkästään siihen, miten lajit ovat maapallolle levittäytyneet, vaan myös näiden säännönmukaisuuksien selittämiseen. Tavoite on hyvä, mutta haastava. Ilman luotettavaa tietoa eri alueiden lajistosta on lähes mahdoton löytää säännönmukaisuuksia ja selittää niiden syitä. Taksonomit ja ekologit tarvitsevat toisiaan. Perinteisesti ekologit ja taksonomit ovat kuitenkin hengailleet eri porukoissa. Panu Halme, Saija Kuusela ja Aino Jusleen kirjoittivat tästä Biodiversity and Conservation-lehdessä 2015. Yhtäältä monet ekologit hyötyisivät taksonomien lajinmääritystaidoista, mikä mahdollistaisi ekologisten ilmiöiden analyysin tarkemmalla lajitason resoluutiolla. Toisaalta monet taksonomit hyötyisivät systemaattisesti kerätystä aineistosta, missä suuret yksilömäärät auttaisivat arvioimaan lajien sisäistä ja välistä vaihtelua ja antaisivat tarkemman kuvan lajien elintavoista. Taksonomia keskittyy eliöiden kuvaamiseen, nimeämiseen ja luokitteluun. Mutta mitä ekologia on? Nykyään ekoeturiite liitetään hieman virheellisesti ympäristöystävällisiin autoihin, pesuaineisiin, matkailuun ja niin edelleen. Ekologia on kuitenkin tieteenala, joka tutkii eliöiden runsautta ja levinneisyyttä sekä niihin vaikuttavia tekijöitä. Väitöskirjassaan Hopkins tutki muun muassa elinympäristötyypin ja sateisuuden vaikutusta loispistiäisiin. Eli työ on hyvin tyypillistä ekologiaa. Ekologien tekemää tutkimusta voidaan hahmottaa myös dikotomioiden kautta, empiirinen versus teoreettinen tai kokeellinen versus havainnoiva. Luonteeltaan Hopkinsin työ on empiiristä ja havainnoivaa. Ekologinen tutkimus on nykyään yhä enemmän tilastomatemaattista rehvastelua, maailmanlaajuisten heterogeenisten aineistojen kiduttamista tieteen huippusarjoihin. Big datan sijaan meidän pitäisi kuitenkin puhua good datasta, siis hyvälaatuisesta, luotettavasta datasta. Nykyään tunnustetaan yhä laajemmin, ei pelkästään biologiassa, vaan muissakin tieteissä, että monet tutkimustulokset eivät ole toistettavissa. Näitä tärkeitä teemoja Hopkins sivuaa useaan otteeseen väitöskirjansa osajulkaisuissa. Hopkinsin väitöskirjan todelliset sankarit, tai tieteellisemmin vastenmuuttujat, ovat ahmaspistiäisten heimoon kuuluvat porapistiäiset, vaikka osatyössä yksi tarkastellaan ahmaspistiäisiä laajemmaltikin. Ahmaspistiäiset eivät ole mikään heittopussi. Ne jakoivat maapallon dinosaurusten aikaan ja ovat nykyään todennäköisesti maailman lajirikkain eläinheimo, kuten Hopkins lektiossaan kertoi. Ahmaspistiäiset ovat loispistiäisiä, eli ne loisivat muissa niveljalkaisissa,
porapistiäiset erityisesti puuaineksessa elävissä kovakuoriaisen toukissa. Populaatioekologisessa loistutkimuksessa erityistä huomiota on saanut loisten mahdollinen kyky säädellä isäntiensä populaatiokokoja. Asiasta on jopa kinasteltu. Näin korona-aikana on myös hyvä muistaa, että isäntä-lois-dynamiikka on pohjimmiltaan samojen lainalaisuuksien sanelemaa kuin isäntävirusdynamiikka. Maailmankuulu yhdysvaltalainen ekologi, saarimaantieteen toinen isä Robert Bob MacArthur kirjoitti vuonna 1972 Geographical Ecology-kirjan johdannossa seuraavasti. Tieteen tekeminen on säännönmukaisuuksien etsimistä. Ekologiassa paras henkilö niitä etsimään on luonnon ystävä, joka rakastaa havainnoida muutoksia linnustossa vuoren rinnettä kivutessaan, tai muutoksia kasvistossa mantereelta saarille, tai muutoksia perhosissa lauhkealta vyöhykkeeltä tropiikkiin. Tapani Hopkinsin väitöskirjaa lukiessani olen vakuuttunut siitä, että filosofian maisteri Hopkins on Robert MacArthurin kuvaama luonnon ystävä. Mutta siirretään luonnonystävyys hetkeksi sivuun ja tarkastellaan väitöskirjan tieteellistä antia. Sitä, mitä Hopkinsin tarjoilemat luvut kertovat meille elämän monimuotoisuudesta ja minkälainen tieteellinen prosessi on ollut noiden lukujen takana.